Anteeksi saaminen on valtava kokemus. Oli kaunis kesäinen päivä ja en ymmärrä minkä takia minä ja pikkusiskoni päätimme pelata palloa, potkia jalkapalloa sisällä. Se oli ihan ehdottomasti kiellettyä ja kun kerran oli kaunis kesäpäivä, niin olisihan sitä ollut parempi ulkona potkia. Mutta jotenkin se vaan oli niin mukavaa siinä pitkässä kotimme käytävässä. Sisko pistettiin maalivahdiksi ja minä vedin vetoja sieltä toisesta päästä. Kaikki meni hyvin siihen asti, kunnes kävikin niin, että maalivahti ei saanut palloa kiinni. Se lensi avoimesta ovesta keittiöön ja siellä avoimesta ovesta astiakaappiin ja rikkoi äidin rakkaan sokerikulhon, eli sokkerskoolin, niin kuin meillä sanottiin. Hirveä hätä kahdella lapsella. Mietimme, mitä teemme, piilotimme lopulta tuon sokerikulhon palaset kaikkien muiden astioiden taakse ja toivomme, ettei äiti huomaa. Meni päivä, meni kaksi ja olo tuli yhä kauheammaksi vain koko ajan. Lopulta oli pakko mennä äidille kertomaan, että äiti, me olemme rikkoneet sokerikulhon. Äiti sanoi, minä tiesin sen, mutta en minä teille ole vihainen, saatte anteeksi, kun tulitte kertomaan. Sitä tunnetta, mikä seurasi sen jälkeen, ei varmasti unohda koko elämän aikana, koska anteeksi saaminen, tunnustaminen ja anteeksi saaminen on niin valtava asia. Siksi meidän, rakkaat ystävät, pitäisi pyytää tekojamme anteeksi toisiltamme ja taivaan isältä ja kokea se anteeksi saamisen ihana ilo. Sitä minä haluan sinulle elämässäsi toivottaa. Ota vastaan siunaus. Siunatkoon ja varjelkoon sinua kaikkivaltias armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen.